Ei ole aivan jokapäiväistä saada varausta NHL:n Suomi-sarjassa pelatun jääkiekkokauden päätteeksi. Kuitenkin sieltä maamme kolmanneksi korkeammalta sarjatasolta Marko Anttila siirtyi Ilveksen Chicago Blackhawksin varaus takataskussaan keväällä 2004. Ei silloin paljon ajatellut tulevaisuutta, että silloin meni vaan päivä kerrallaan. Että totta kai se oli hienoja hetkiä, kun pääsi sitten niin kuin isompiin ympyröihin ja pelaan sitten heti liigaakin. Että oli se aika iso yllätys, mutta ei sitä silloin niin kuin ajatellut. Mittaa potentiaalisella hyökkäjällä oli tuolloinkin huimat 202 senttimetriä, mutta työmaata riitti. Lempäälän kiekon kasvatti oli muun muassa 19 kiloa kevyempi kuin nykyään. Olihan mä aika raakille silloin varmaan niin kuin alkuaikoina, että oikeastaan ihan joka osa-aluetta, kun en ollut oikeastaan ikinä reenannut sitä tahtia, mitä niin kuin se vaatii, että pystyy pelaamaan SM-liigassa. Että oikeastaan joka osa-aluetta kehitettiin voimaa ja kestävyyttä varmaan eniten. Nyt kun takana on reilut 4 kautta SM-liigaa, A-nuorten Suomen mestari on ottanut suuren roolin joukkueesta. Voima on tarttunut kroppaan ja kokoa mies on myös ruvennut kaukalossa hyödyntämään. Niin kiekon kanssa kuin ilman kiekkoa pyrin sitä käyttämään, että tietenkin mennä vastustajan iholle ja taklata sitä kautta ja sitten kiekon kanssa suojata sitä ja hankkia mahdollisesti vastustajille jäähyjä tai sitten päästä itse maalipaikkaan. Toissa kausi oli 24-vuotiaalle laiturille tähän asti sen uran paras. 14 osumalla Anttila oli joukkueensa tehokkain viimeistelijä. Viime vuosi oli epäonnisempi niin joukkueelle kuin miehelle itsellenkin. Välillä meni hyvin ja välillä sitten vähän huonommin, että mä loukkaannuin siinä heti alkukaudesta, mutta sitten joulun tienoilla pääsi ihan hyvään vauhtiin ja kevät niin oli tosiaan pettymys, kun me ei päästy edes varsinaisiin playoffeihin, mutta vähän jäi semmoinen vaihteleva maku siitä kyllä. Suoraviivainen pelaaja etenee kausi kerrallaan, mutta yli 2 metrin korkeudesta tulevaisuuteen tähyillessään Anttila näkisi mielellään uusiakin haasteita. Tietenkin jokaisella on semmoinen unelma, että pääsisi joskus ulkomaille kokeilemaan tai katsoa, mitä se elämä siellä on. Mutta ne tulee sitten aikanaan, jos on tullakseen. Että olen kyllä viihtynyt täällä Suomessakin tosi hyvin, ettei siinä mitään.